Voi saatana! Saatana! No Päivä, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? Mitä sä oot? Ei helvetti, etkä nyt saatana kuseen lattialle. Aikuinen ihminen tuolla lailla. Nyt saatana alaa heittää mäkkeä sitä ihtes. Perkele. Ei saatana! Hai! On kyllä hirveeksi mennyt tää nuorisomusiikkikin, mitä ne tuota radio. Haista vittu! Haista vittu! Haista vittu! Saatana! Joo, ei jaksa kattoo sun naamaa. No niin, tattista tämänkertaisesta. Haista vittu! Voi vittu! Sä oot kyllä yks kyrvän syylä. Joo, ja voidaan väliin. Haista vittu! Voi saatana! Ai. No mitä helvettiä? Ai. Ei saatana! Suosin tän näkee kyllä. Kosolasta kuulunut mitään sen jälkeen, kun ostivat tietokoneen. Ai, vittu saatana. Ai, vittu saatana. Ai, vittu saatana. Ai, vittu saatana. Voi vittujen kevää! Ai, vittu saatana. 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 Voi vittujen kevää! Ai. Joka viikko treena olut. No voi helvetti! Mietin vähän äskeistä ja vähän se nyt tietenkin, siis niin, että itekin joskus on pelejä pelaa. Tai no, sitä jonkun verran hiekin pelejä olemassa ja niitä on sanoa äsken. Tässä voisi vähän muistaa, vuonna 89 se oli Terkkupoika oli tuolla kirjapainossa töissä ja tarvittiin vähän kaveria hommiin. Tähän mä olin 3 viikkoa siellä. Saatana! Siinä sitten töitten ohjeessa niin pelattiin, kun sinne oli tuotu sinne painopaikkaan tämmönen, joku firma yritti myydä niille tämmöstä digitalisaatiota, että se tekniikka muuttuu semmoiseksi tietokoneistetuksi. Mutta eihän me sillä mitään muuta tehty, kun pelattiin larryä. Se oli kyllä hyvä peli. Sitä serkun kanssa väännettiin, kun jäi töitä vähän ylimääräistä aikaa. Se oli kyllä mukio. Sanoisin tänne vaikka se, Vittujen kevää! että siinä vähän sitä
hommaa pelasi eteenpäin, niin pääsin noihin sänkyhommiinkin, mutta enpä nyt. Voi saatana! Saatana! Kello 5. Suomenlahti, Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri ja Saaristomeri. Etelän ja lounaan välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Enimmäkseen hyvä näkyvyys. Selkämeri. Etelän ja lounaan välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Päivällä tuuli voimistuu, iltapäivällä 10-14 metriä sekunnissa. Enimmäkseen hyvä näkyvyys, yöllä paikoin vesisadetta. Merenkurkku ja perämeri. Voimistuvaa etelänpuoleista tuulta, aamuyöllä 10-14 metriä sekunnissa. Päivällä tuuli voimistuu edelleen, iltapäivällä 12-16 metriä. Paikoin nutuata sumua, Voi saatana! saimaa. Etelänpuoleista tuulta 2-6 metriä sekunnissa, aamusta alkaen 4-7 metriä sekunnissa. Paikoin nutu. 2 vuorokauden säätiedotus merenkulkijoille. Odotettavissa tiistai-illasta keskiviikkoiltaan. Suomenlahti, Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri ja Saaristomeri. Etelän ja lännen välistä tuulta, kovan tuulen todennäköisyys 70%. Kovan tuulen todennäköisyys 40%. No mitä helvettiä? Niin, kiitos. Saatana! Jumalauta! Voi vittu!
Mitä helvettiä? Vuotta täytti